Taa pomppa portsit, tapa soutula vittan paraa ja anna rumihin rekkahtaa. Tämä on puolipakko ruottin kielen kurssi pomppa poo, justihinsa joo. Nyt opetelha jakamhan tasan masan kanssa nämä nakit tästä. Elikkä sehän tapahtuu tällä tavalla, jotta mun suuhun, sun suuhun, sen suuhun. Meidän suuhun, teidän suuhun ja niiden suuhun. Ja sitten sama ruottiksi, suuhan on mun, eli min mun on mun suu. Ja se menee sitten tällä tavalla, jotta i min mun, rin mun, hansin lailla, helles mun, vor mun, er mun, reeras mun. Ja kun isu äiteenkin pitää saada, niin se on silloin i mun mun mun. Ja sim mun, jos laita kiinni, ammun. Ja kerran vielä pojat ja alla flikkonais, moolan, opulan, eikenees, bildees, kokkelpy, o kikkelpy. I min mun, rin mun, hans lila eläi, hennes mun, vor mun, er mun, reeras mun, i mun mun mun. Mutta paappas, i paappas mun, niin se voi jollakin vaikeampaa, kun paappa on nukkunut kaikki ruottin tunnin kersasta lähtien nakit silmillä. Mitä? Joko tunti on loppu? Pam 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 p